Hillitön. Beba. Moi, se olisi maanantai 29. päivä syyskuuta. Ja kello on 1:30. Ja Miksu lähti juuri tästä äsken. Se lähtee 2:45 junalla. Kyllä. Mutta siellä on tänään semmonen teoria tuntisysteemi. Tänään ei tehdä mitään liikunnallista. En kyllä jaksaiskaan, koska olen vielä vähän kipeä ja yskin keuhkoja ulos. Ja korviin koskee. Saakeli Finni, kun on pitänyt repiä tuota. Mutta mä en tekee 6 kaakauta. Tässä vaserran ruokapäiväkirjaani, mikä pitää tänään viedä. Tämmöstä. Ja kaakaota. Tommonen siitä tuli. Semmosta. Mä olen nyt lähes jumppaan. Mihin me ollaan menossa? Leidivitteen. Jumppaan. Mut tänään on... Ihan... Valuento. Joo. Olet läski. Olet läski. Katso mitä suusi laitat läski. Niin. Ai vittu. No niin, riittää. Tuli ihan tota jumpattua. Tuli. Vatsalihaksi ainakin. Niin. Ei meistä olisi koulun penkillä enää. Ei. Ainakaan. Siis voi erikseen, mutta ei yhdessä. Ei todellakaan. Luento oli ihan mukava. Mitä? Vähän väsytti. No mitään, ei jäänyt mieleen. Ei kyllä. No jäi jotkut. Alkoholi on pahasti. Niin. Että tänne. Ja tuore mehuveria. Minä en siitä luovu. Mulla on nimittäin kotona sitä. No niin. Minä juon nimittäin kohta sitä, kun mä asun. Minä nainen juon. Pystyn olemaan kännissä. Kepakkia en syö hyi. Nyt mennään kartsun kautta kotiin. Okei. Sun munaista suuta, baby. Hini, baby. Baby. Asteikolla 1-5. Minkälainen motivaatio elämäntapa muutoksen tekemiseen? Ja. Tulee nyt saatana sanapäin. Vai huuda, huuda ilosta. Huuda, huuda. Joo, en mä toi tänne jakso pärjätä, mä värjään huomenna mun hiukset, jee! Ja olen vetänyt todellakin siiliksi tästä sää sivut, uutsin. Hiukset on kiinni, huomaatte. Ja uutta huivia pien kurkkua, vähän kipeä vittu. Ja niin poispäin. Ehkä me vielä nähdään. Ja huomenna uusia kuvia, eikö videoita. Joten se on maanantaista.